Jaahas, hyvät ihmiset. OKK Hunters. Onks jää kunnossa? Ei se kuule mitään. Onko kunnos? Meidän pojat tulee kohta ulos. Otetaan heidät vastaan tässä heti. Tässä kohtaa. Mun mielestä tää on niinku semmonen hieno mestatta. Liukkuselle, onko sulla pisteet tänään? Yksi byyri. Yksi? Byyri? Joo. Jumalauta, ootko sä varma? Joo, tai niin ainakin kulottaa. Teit sä sen vai sait sä sen? Ei, kyllä mä käytin ihan vedin. Äijä, jos ne kuulutukset on niin perseen huonot, ettei kuule. Ei, se on OKK. Se on OKK halli, joka sen määrittelee. Jaa, kohta ollaan lähössä. Tämmöstä tää. Mulla on ihan sama. Mulle riittää se, että Juunatanilla on hauskaa. Ei muuten, tiedät sä Liukkonen, nyt tällä kertaa. Ei silloin hauskaa, kun se on masentunut. Ei se kuule masentunut ole. Jahas, tän näköstä, täällä. Häh? Sun takki. Onks mä saamassa takki vai? Voi jumalata. No vittu. Onks tää? No mä oon nyt. Saanko mä kokeilla? Tää on niin saatana reilu. Joo, väistikää. Ei vittu, tää on liian pieni. Noni, tää on liian pieni. Noni pojat, nyt lähdetään viemään tää. Peli loppuun asti. Maaleja ei hirveesti enää tarvita, mutta jos Juunatan tekee nyt kolmannen vielä, niin mä... Mihin heitetään nyt? Jaha, ootko Jesse tehnyt pisteet tänään? En ole tänään vielä. Ai jumalauta. Monta pisteet sulla? Mulla on pari aloitusvoittaa. Toi nyt. Jaha. Huomatkaa muus takki, joka on vähän pieni. Pojat, mennäänkö? Sua on kehuttu videossa. Onks tää nyt tyhjä? On. Todi? Nyt on juomapullojakin tossa. Ei haittaa. Ai niin, voit sä muuten Peggy hoitaa? Mä ajattelin, tossa oli muutama juomapullo. Niin... Mä tuon ne sinne. Hyvä. Pappa lähtee tonne. Ei jumalauta, nyt on niin pieni takki. Mitä? En mä tiedä. En mä juo kahvia. Vittu hei. Vähän pieni takki. Mulle tuotiin takki, mutta liian pieni, saatana. Tätä mä nyt oon venannut tätä takkia vähän aikaa. Nyt on pakko ottaa takki veke. Vähän pieni. Sori vaan Tarja. Vähän pieni oli takki. Se oli vähän semmonen lasten kokonen. Jaha, kiekko tippu alas jo. Kiekko tippu. Missä Tessa? Kato. Liukkosen poika. Tehnyt maalinkin tänään. Ja Roope, hyvä. Vähän huono avaus ehkä. Joo. Jaha! Pappa siirtyy tänne ylös. Jaha, Juunatan sitten lupas tehdä kolmannen maalinsakin tänään. Mä lähden tänne ylös.
Noin, sori, mä nousin tänne ylös pelipaikoille. Peli jatkuu, siis 1:40 pelattu kolmatta ja tämän pelin viimeistä erää. Jonathanilla ei ole kiekkoa vielä. Katsotaan, toivotaan Jonathanille hat-trickiä. Eli hat-trick on suomeksi kypärätemppu. Älkää nyt hyvät ihmiset kyselkö minulta, mikä on kypärätemppu. Tämmösen niinku... Mistä se on lähtöisin se sana? Ai, nyt on 3-1, meinas avautua. Ei avautunut. Ei tuu ribareita. Ei tuu maaleja. Leffe Snadin kaverin kanssa on tanssimassa yhteistanssia tossa siniviivalla. Teillä on meidän. Jaha, peli jatkuu. Löffe siirtää taakse kiekon. Oikee pakki, siellä on... Siellä on varmaan Niemi tuossa maalin edessä nytten. Raitin pelaaja. Kallio siinä nostelee jalkansa. Yritti ottaa, blokata tai ottaa kiekon siitä. Ei. Nyt on kahdella, karvataan. Tessa on. Onko toi Tessa vai? Oh. Onkohan Tessa lähdössä himaan vai? Ootko lähdössä himaan? Ei. Ota muutama askel tähän. Niin kato, sä voit katsoa tästä. Katsotaan, pysyt sä pysty siinä. Onko siinä hankala olla? Täällä on kyllä helvetin hyvä olla täällä ylhäällä. Pappa tykkää kyllä tästä. Häh? Tää on vaarallista, on. Vähän sama kuin menis Mike Tysonin kanssa niin nyrkkeilykehän edes hetkeksi aikaa. Ihan miten vaan. Mä sain 50. No, sä et oo tehnyt mitään kivaa tänään. Tossa. Vähän ne on tehnyt. Jaha, Eerikin 5. torjunta tänään. Saa kehut pojilta. Oletko koskaan maistanut Harsporttia? Maista. Tää on hyvä. Mä ajattelin, mä teen mulle Harsporttia, niin... Jos mä jaksan paremmin. Ainakin suu pysyy märempänä. Ei ollut mikään kyllä laadukas hyökkäys meidän puolelta. Olen nähnyt parempia. Ei tullut pitkää kiekkoa. Se teki melkein Jarkko Ruudut. Jarkko Ruudut teki kerran maajoukkue Saksaa vastaan. Saksalainen heitti pitkän roikun ja Jarkko Ruutu tuota dyykkas ilman syöksyen. Otti kiekon haltuun. Hassun näköinen. Löytyy varmaan YouTubesta. En tiedä millä nimellä, mutta Jarkko Ruutu ja pesäpallo dyykkausta. Joku tämmönen, niin löytyy varmasti. Käykää ihmeessä katsoa. Hieno hyppy. Ai. Hieno hyppy kyllä Jarkolta. Nää on vähän iso kuva, sori. Hyvä Erik. Ja saakohan tänään Jonathan kolmannen maalinsa? Anna nyt Jonathanille jo. Liian myöhään. En tiedä kuka oli. Oliko se Karpiala vai oliko se Hellemaa?
kuka oli kolmas hyökkääjä. Katsotaan, saako Jurta nytten syötön. Melkein. Voi vitsi, se pääsi kolme kertaa vielä yrittää. Ei tullut maalia nyt. Aha. Nouseeko? Nythän täällä tapahtuu taas jälleen kerran. Nyt sattuu. Oi vittu, nyt sattuu. Nyt sattuu. Onneksi tuli videolle. Kukakohan se, onko se Leffe, joka siellä on makkoa? Niin, tää on se. Tää on sitä kuvaa, mitä ei haluta nähdä junnukiekossa. Toivottavasti kaveri nousee ylös. Ainakin ulos lähtee. Toivottavasti Pegi on tossa hyvä. Saa hoidettua ton tilanteen veke. Se taisi olla Löffe, joka lähti. Löffe oli joo. Tää on se kuva, mikä on niinku todella huono. Siis todella huono. On ihan sama, että olisiko se sattunut meille vai porvokaverille, niin ei tätä en hyväksy. Kyllä ei sitten. Vahingot on vahingot tietysti, mutta... En oikein nähnyt tilannetta. Mikä tästä nyt, oliko se tahallinen vai mikä, mutta Janin reaktion ymmärrän. Ja sitten kaiken lisäksi Janin huuto, kun tuli, niin tuomari antoi siitä kympin. Et joku menee istuu sen kympin. Onks vielä joku jo istuu? Ei. Ei oo. Ja meille tuli 10 minuuttia henkilökohtainen. 5 minuuttia tuli vierailevalle kaverille. Se on 5 minuuttia menee istumaan. Voi voi. Vähän huono. 7-1 tilanne ja tilanne on tää. Oliko se liukkone lähti istumaan? Joo. Hetkinen. Nyt meille tuli kakkonen. Miten meille tuli kakkonen, kun tuli henkilökohtainen valmentajalle? Nyt on kyllä mun jääkiekko ymmärrys vähän huono. Kun mun mielestä oli... Miten se on ne? Ai se oli... Oi Jeesus. Kaikkea sitä tapahtuu taas, ok. Oho, ei nyt... Nyt ei saa... Nyt on tilanne semmoinen, että nyt pitää ottaa rauhallisesti molemmat joukkueet. Sanotaan, että se riittää, että Löffe lähti nyt ulos. Se riittää kyllä mielestäni jo tähän otteluun.
Menikö pahasti vai? Mitä? Joo. Mut ei tarvii sairaalaa. Ei kuule vastausta, mutta toivottavasti ei. Joo, no onneksi mä otan nyt videolle, että näin. Ihan turhaa. Katsotaan mihin tää noniin, sieltä tuli seuraava jäähy. Oliko se liian monta vai? Kyllä se niin kuin näin on, että tässä vaiheessa poikien on vähän vaikea kyllä vähän niinku kylmettyä. Että Hetkinen. Sitähän minäkin. Mä katsoin, että siellä oli yksi kaveri liikaa, mutta nyt sais kyllä vähän jäätyä tää peli. Talli on varmalla pitkällä tikulla syöttää Karpialalle. Katsotaan. Oi jumakauta, kun oli hieno ohjausyritys. Kallio maestron paikalla, eli jakelijana. Katsotaan, miltä tässä näyttää tuolla maali edessä. Tyhjältä näyttää kyllä kentällä. Haluan huomauttaa, että tämä numero 2 pelaa korjatulla mailalla. Ja se on korjattu siten, että se on ollut murtunut ja se on korjattu vain ulkopuolelta, ei ole mitään sisälle laitettu. Eli semmoista ristikudos sukkaa on laitettu sen ympärille 2 kerrosta 600 rammasta hiilikuitua. Hyvin näyttää toimivan. Jesse Hakkarainen, tämä numero 9. Ei vitsi. Ja tässä Kallio maestro pitkällä kepillä, pitkä liuku. Suojaa, kattokaa näin. Näin helppoa se on kuin osaa he. Niin vaivattoman näköistä. No, kaverihan on pelannut vähän korkeammallakin tasolla aikoinaan. Aika pehmeä veto. Sanoisin semmonen mummo. Voi vitsi. Ei nyt pojat. Hyvä oli Karpialan. Oi oi oi, kun olisi tullut 2 sekuntia myöhemmin toi tilanne olisi ollut aika paha kyllä. Tässä on Kallion liikettä taas, huomatkaa. Niin kaunista kyllä. Vittu, loukkaantuiko? Ei loukkaantunut. Hyvä. Näin. Hyvä siirto. Kiekko liikkuu, ei ole kiire. Minuutti 20. Joonatanin 3. maali hämöttää, osuu mailaan. Aha, Joonatan käy vähän tööttämässä, ei auta, 2-1. 2-1, meillä on kylmä maalivahti. Oi, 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 kun lentää. Hyvä oli yritys, katsotaan kuka oli, oliko se Niemen poika. Ei ollut. Tulee uusi yritys. No niin, oliko Liukkonen? Oliko Liukkonen? Ei voi olla. Ei se ole. Jos se on, niin se otetaan pois se maali häneltä. Liukkonen! Teit sä? Mitä sä sanoit tässä? Itkö en mä kuulla? Ei saatana, ei se ole. Silloin jo yksi maali on tehty. Ei se voi olla, että se on tehnyt. Eihän se ole tehnyt.
Oi voi. No mut me tehtiin maali ajassa 10-18 tai 16-81. Siellä on jäähyä jäljellä hetken aikaa. Ai, pappa otti taas vähän juomaa. Liukkonen teki syöttöpinnan. Numero 15. Mä muistan. Hitto, mikä onko se Keinänen? Mikä oli kaverin nimi? Mut hyvä, että on peli vähän jäätynyt. Ei oo ihan enää niinku semmoista. Ja nyt on taas meidän. Hetkinen, oliko se meidän mailasta vai? Näköjään. Jäähy tuli. Onko se pitkä kiekkomerkki? Se on meille, joo. Näin mäkin katsoin vähän, että kaveri vähän huitas. Jumalauta, että oli Justukselta hyvä syöttö ja tuli suoraan lapaan, mutta kaveri ei halunnut kiittää. Jaha, tuleeko toinen jää? Ei voi tulla. Eihän se nyt on noin herkkä toisen liipasin. Jahas, ylivoima taas jälleen OKK:lle. Nyt on 5-3. Hetken aikaa. Ei kauan, mutta hetken aikaa. Onko Juunatan kentällä, jos sais vaikka tehtyä se kolmannen maalinsa? Se on Karpiala. Dege niin lähellä kyllä, mut. Hetkinen. Sarjassamme tyhmiä jäähyjä jatkuu. Mutta man's got to do what the man's got to do. Siinä kävi kaksi kaveria vähän nokkapokkaa. Jäähy annettiin. Ehkä se oli lyömässä vähän maalivahtia. Kaine Aine, mutta nyt jäätynyt maalivahti Erik Liukkonen. Ja Liukkonen komennetti kentälle. En mä tiedä minkä takia. Korkea maila, okei. Okay. Mielenkiintoinen. No ei se mitään, Liukkonen tulee pois. Se sai pelaa tätä alivoimaa hetken aikaa. Ei alivoimaa, kun meillähän on 4-4. Siellähän on vielä kaverilla vähän jäähyä vielä jäljellä. Siellä on se Jesse, joka tuo kiekkoa ylös. Kun ei näe, onko se Hellemaa. Jaha! 3-2 huudetaan. Ei ole kaverilla kiire. Ymmärtävät varmaan tilanteen. Katsotaan mitä pelikello näyttää. Se on 12:20 jotain. Tilanne ei ole kyllä kovin tämmönen niin sanotusti. Jäätävän tiukka se ei ole. Mua vaan juunataan oikein nurkka. Nyt lähtee maalille päin. Siinä kaveri katsoo, että juunataan ei pääse siihen. Peli jatkuu. Sieltä tullaan hyvin kiekko keskeltä. Vittu, missä meidän pakit? Hei.
Lähtikö ne saatana alempaa ostaa kolmoskaljaa? Voi vitsi, kun se oli huono syöttö. Juurta lopetti pelaaminen. Vitsi, kun se olisi saanut sen kiekon, ne olisi tullut. Ai ai ai, kun hieno piruetti Begeltä, mutta ei tuottanut mitään tulosta. Täytyy sanoa, että olisi kyllä kiva tietää tässä vaiheessa, että mikä on maalivahtien torjunnat. No sen mä tiedän, että toi kaverin maalivahti, niin sille ei ole kylmä. Hyvä, Erik! Jahas! Peli on 14.09 pelattu kolmatta erää. Kohta päästään himaan. Ton kaverin kanssa juttelin äsken. Tulee mieleen semmonen Jaageri hiukset, paitsi tummana versiona. Tää oli niin sanotusti blondi. Peli jatkuu. 8-1 oli numerot. Onneksi tää ei ole riistäytynyt käsistä tämä peli. 5-5 pelataan pitkästä aikaa. Otetaan vähän isompaa kuvaa, jotta saadaan Jesse yrittää uudella mailalla saada aikaiseksi jotain. Karpiala tekee hyvää duunia. Karpiala, ai vitsi, se oli lähellä. Ja taas, oi, nyt lyötiin mailaa. Nyt lyötiin kyllä niin kovaa mailaa, että ihmettei tuomari tohon reagoinut. Karpiala on korjatuilla mailoilla. Vetelee, satelee kiekkoja tonne maaliin päin. Katsotaan miten. Kyllä on torjuntojen määrä kyllä kaverin maalivahdilla, niin aika huikea varmaan. Kuka se valmentaja oli, joka huutaa, että miten voi mennä 2 metrin syötöt 3 metriä ohi? Se oli Liukkonen, joka syötti. Oi voi. Papatta vähän huikkaa. Ai ai ai. Noin. Siellä Kallio taas pitkällä mailalla. Ulottovin käsin vielä. Ei vittu, se syöttö meni läpi. Ihan käsittämättömän. Miten meni kolmen kaverin läpi? Ja suoraan lapaa vielä osu. 2-3. Siitä saatiin aikaiseksi se, että Erik sai yhden torjunnan lisää. Keskeltä tullaan. Ei tulla enää. Lisää torjuntaa kaverille. Oi. Tää on jotain tämmöstä pelailua. Eipä tässä enää hirveesti enää. Oho, kyllähän siellä käydään vähän. Oi. Oliko se Roope? Oli Roope. Kyllä on torjunta ja kaverilla.
Beke ei saanut vielä maalia. Katsotaan, Jonathan tulee sisään. Katsotaan. En tiedä, kutsutaanko tätä nyt ykkös nyrkiksi meille, mutta... Kyllä se Jonathan saatana sai vedon aikaiseksi tosta. Niin, en mä tiedä, kerroinko mä Joni Jonathanin maila varsi on CCM:n taksi. Supertaksi, joo, ja sitten on alakerta lapaosasto on Bauerin Nexus 1N. Siinä on semmonen perus 92 lapa. Semmonen. Ja 17, ja mitä se näyttää se kello? Mä viis veisaan, mitä numeroita tuolla on taululla. Jotenkin tuntuu, että pitäisi nyt lähtökohtaisesti nauttia ja hauskaa pitää, mutta tietysti kilpakiekkoa ymmärrän. Oli korkea. Tiedotuskonekin on tuolla. Onneksi olet tässä vaan alempana. Vai huomaat sä? Jaa, Erik sai taas torjuntapisteen itselle. Ja nyt olisi kiva, kun Jurta saisi hat-trickin tehtyä. Ei oo pitkää kiekkoa, eikä ole. Paitsi jo. Oli Niemen poika. Noin, hyvä. Aha, mä kuvaan vähän niinku mitä sattuu, eli suttaa. Ja taas torjunta kaverille. Jahas. Oi jumalauta. Karpiala hoiti sen mallikkaasti. Tämä on minuutti jäljellä, 8-1. Eipä taida tulla Jonathanille hat-trickiä tänään. Nyt mä vaan toivon, ettei tuu mitään ylimääräistä tappelua. Se olisi vähän tyhmää tähän väliin. Aiku hienosti kaveri siirteli. Oli Roope. Varmaan kentän pienin. Yritti putket, ei onnistu. Voi vittu, kun mä just saatana sanoin, että ei lopuks tätä paskaa, niin tuli ihan sieltä. Nyt katsotaan, että alkaako sieltä tappelu. Ei. Onneksi ei kukaan loukkaantunut. Pelikello 19.54. Ja hyvin menti 10 minuuttia, mutta sitten piti tulla semmonen jalkataklaus, mikä onneksi ei sitten aiheuttanut mitään suurempaa dramatiikkaa. Nyt on Jonathan kentällä. Katsotaan, tuleeko hat-trick. 6 sekuntia. Ottakaa nyt Erik pois sieltä, niin tulisi enemmän. Mä ottaisin maalivahdin pois. Vai mitä tuossa? Vittu, mikä toi oli?
Okei, me voitettiin 8-1. Ei nyt mikään maailman hauskoin juttu, mutta tulipahan sitten todistettua tämäkin. Kiitokset.